Alkaa olla tuota kevättä rinnoissa jo aika voimakkaasti. Vähän on tämä keli sen näköinen. Alkaa tornia jossakin, niin jäät ohenemaan. Alkaa olla melko mustat. Joo, päivää vaan. Siinä äsken tuossa julkaisin tuota uuden videon ja mainihinkin jotta, että ei oikein pysty puhumaan tai niinkö alkaa yskittämään. Vähänkä puhuja, niin se on vieläkin ja se paheni vaan siitä, oli keskiviikko, eikö milloin minä keskiviikkona kuvattu videon. Niin. Sehän lopultakin arpa onni kolahti meikäläiselle. Pitkään sitä on välttänyt, 3 vuotta. En minä tiedä, onko se nyt lottovuotta. On vähän ollut semmonen matala paine ollut tuota koko viikon. Ja keskiviikkona otin ensimmäisen testin, niin ei ollut mitään. Eilen tuli sitten niin keuhkot kipeäksi, että tuntui niin jos etu- ja takapuolelta, niin tuota puukkoja tökitti tuohon keuhkojen kohdalle. No ei se minä viime yönä nukkuu hyvästi. Niin. Ei sitä aamulla enää. Nyt yskiessä vaan tuntuu vähän. Kyletän kippe kuin helvetti. Tuntuu olevan tuota aika voimakkaat oireet. Ei oikein tuossa näitä vintille tulin tuota tänne treenikämpälle, vaan ei oikein irronnut tuota. Kompit nytten, kun vähän joka paikka on kipienä tuossa. Tuli vähän parvekkeen oveen saa auki, kun ei enää ollut ihan viime viikkoihin asti. Puoli metriä ollut tuota lunta tuossa. No se on nyt sulanut kuitenkin pois. Siinä oli vielä kuukausi sitten, niin oli tuu kaetteen reunaa asti oli tuota tuosta katolta tuota tulleen vahimmolleen tuohon valuttaa, että ne ei lennä yli tuosta, ne tulee kaikki tähän parvekkeelle. Semmonen. Joo, sinähän tulla paukahti tosiaan silloin. Oliko se keskiviikko ilta justiinsa tuli 1000 tilaa ja täytteen, että kiitoksia vai. Ja vähän niinku vinkkejä osin tuossa vailla tavalla, että mitä sitä tuota tai minkälaista sisältöä tähän alkaisi niinku tekemään. Noitahan kyllä pystyy noita lastaushommia niin kuvaamaan kyllä siinä ei mitään ole, mutta tuota. Mitä te olette mieltä, pitääkö se olla tosiaan aina niinku 100-prosenttisesti niin alusta asti se kuorman teko siinä videolla vai? Riittääkö se, että on niinku vähän puhepätkää siinä välissä ja sitten taas tulee lastausvideoa ja taas puhetta tai miten se pitäisi tehdä, että se olisi semmoinen mielekäs.
Ite on vähän sillä niinkö ristiriitaisissa tunteissa sen homman kanssa, että toisaalta haluttais aina laittaa kokonaan se lastaisupätkä ja mutta kun siinä haluttais vähän niinkö muutakin tuota olla sitten siinä samassa yhteydessä. Vetikö se Heinosen Lauri justiinsa tuolla alakerrasta kuullut? Black Smoke Racingin tuo testiliveä, kun ne on siellä Mondellossa Irlannissa ajamassa. Sitä kuuntelin tuossa. Joo. Mä ajattelin, että minä tämän vein ihan ykkösellä purkkiin tämän video, että ei tarvitse alkaa editoimaan. Oi. Treenikämppä vaatisi vähän siivoamista. Eikä meillä on bänditreeni, missä se oli. Sketsisarjassa aina sanoo se. Oliko se joku Vintia vai Trabant Express, mikä on kummelissa, kun se on tämmöinen. On, joo, minä nyt tein vähän eri lailla tein tuon videon. Videon tämän uusimman. Minä nyt tämän julkaisen tälle samalle illalle vielä. Tein vähän nyt uusiksi sillä, että pistin sitä puhetta siihen alakkuun ja sitten pistin kuormanteon, pistin vähän semmoisella fiilistelymusiikilla siihen nopeutettuna. Ja en minä itse kyllä tykkäsin niin enemmän siitä tuommoisesta. Ei tietenkään aina ne lastauskohdat ei nopeutettuna tuu, mutta tuommoiset noin niinkö, miten se sanoo, niinkö A-luokan kuormanteot, niin ei niitä kehtaa niinkö näyttää, että ei ottaa pikkutukki, että nostella vain ne kyyttiin, niin ei siinä ole niinkö mieltä, että sitten kun tulee semmoista kunnon koivusäppää, että joutuu niin oikeasti asettelemaan ja kääntelemään ja vääntelemään, niin siinä olisi minusta enempi vähän niin kontenttia. Kontenttia, niin. Helvetti, kun alkaa tuota hengästyttämään. Kyllä tuntuu vastaan. Roskapussin kävi viemässä, niin tuo teepaita kastuu tuolta selkärangan kohdalla, että ei ihan olla kunnossa tuossa. Niin. Joo, niin se lastaushomma, se niinkö puhepätkiä kyllä kuvan kanssa. Niitä tulee älyttömästi, vaan ne on minä aina tähän asti ainakin niin nakannut roskiin melkein saman tien, kun tietokoneelle ladannut. Pitänyt sitä lastaushommaa niin tärkeimpänä. Ja alkaa enempi kertomaan vähän niin omista kuulumisista. Tuommoista, että ei vaan pelkästään
niinku puuajioon liittyvä on aina se. Se asia. Tässä nyt kesällä varmaan tulee, kun alkaa kaikkia pihahommaa sun muuta tuossa olla. Vois vähän niin kuin semmoistakin liitellä tähän. Nää, mulla oli kysely siellä yhteisön välilehellä tuolla kanavalla, niin siellähän oli tota enemmistö sitä mieltä, että ei pelkästään puuajia. Pikkusen laitteita pitää vaan hommata mulla lisää tuohon noihin sähkörumpuihin. Niin jos kokeilis tuota saada siitäkin vähän tuota videoja tuosta rumpujen soittamisesta. En minä mikä tuota nuotista soittaja oo, mutta tuota korva kuulolla reenaali. Että en niinku en oo mitään niinku sillä bänditasoa. Niin semmosesta tuota tekis mieli kans laittaa vähän videoja tietenkin. Ja. Niin. Oli autorenkaan vaihdostakin, oli henkilöauton kesärattaita vaihon. No minä kerran yhdessä kyllä vaihtanut jo takaisin. Talavirenkaat perjantaina, kun lähdin tuonne sinne Rovaniemelle. Silloin niin luotin kerrankin säätietoihin, niin paskat ollut koko viikonloppuna niin lunta tiellä. Räntähän se satoi 3 päivää, mutta ei se tarttunut minnekin. Niin. Semmonenkin video oli, mutta tuota se tuota, kun mä puhelimella kuvasin sen, se jotenkin ja hallissa tuolla. Eli niin valtava kaiku, että ei helvetti sitä kuunnellut kukka. Pyyhkäsi sen roskista. Mitähän se tämä yläkerran vessa muuten? Minä en ole monen kuukauteen käynyt. Tänkö tulee käydä tuota vähän? Pikkusen tuoksahtaa tuo kaaja. No vaikka aikaa vettä siihen valumaan. Täällä on ihan tämmönen. Tämä ei ollut, ei varmaan hirveän vanha ottanut. Vesta, tuolla se on vähän semmonen vanhempi tuo. No tässä on yläkerta, täällä on laminaatit laitettu. Maalailtu ja entisiltä asukkaalta ostin tuota sängyn ja nämä sohvat ja hyllyköt television. Tuo niin ei tarvinnut niillä alkaa roudaamaan niitä matkassa, kun ne täältä lähti tai möivät tuon talon. Tämä on sitten mulla täällä tämä niin sanottu huonompi makkuuhuone. Ihan soittokämppänä. Melko kuivan kuuloinen on tuo kaivo. Kyllä nyt taitaa olla vettä. Ja pöntössä on vesi. Minä kävin silloin joskus millahan minä olen vojovaihteen jälkeen käynyt. Viimeksi. Miten se voi tuosta vessanpöntöstä niin vesi häipyä sieltä? Vaikka sitä ei käyttänyt, niin miten se voi hypätä sieltä sen mutkan yli se vesi? Minä se ihmettelen sitä.
Vieläkö joku ajaa puita tähän akkaan? Eikö se meni toiseen suuntaan? Ei kerennytkaan. Nyt tuli heti. Oliko se? Ei se ollut meidän aina. Kerennyt kahtomaan kunnolla. Samaa vähän samannäköistä kaavalla tuli. Ei se tainnut olla meidän auto. Pikkusen niinku huolimatonta oli nyt tämä toiminta. Meni tuota vähän niinku sallaa ohi tuosta puuaalto. En kerännyt kahtomaan keneen se oli. Kun sinne tuossa kulkee niinku... Tuolla päässä on Haaparanta ja tuonne kun lähtee toiseen suuntaan puuttamaan, niin siellä tulee pajalle aikaisemmin kuin ajan. Yhden kerran kääntyy oikealle, niin on kiiruna sille. Tee haaraa asti ajaa ja oikealle, niin on kiiruna sille. Semmoinen. Mukava tämmönen, että tehdään vähän tämmönen niinku... rupaatteluvideokin. Välillä. Onko minä, olen minä vissiin kahtunut tänne. Mitä minä olen tässä asunut? 2 vuotta. En minä tuo reunimmaisen, minä, näihin minä en ole kahtunut. Tuo ensimmäisen kaapin minä olen kahtunut. Mitä minä sieltä itse asiassa vielä otin tässä? Mikähän sillä oli tuolla, kun minä sen talvella otin. En muista. Tuossa on melkein tuo potkuri tuota siirrettävä tuonne alakerta. Kierrättäis vähän tuota ilmaa, kun tulee taas kesähältä. On siinä tuota ilmanlämpöpumppukin tuossa. Tuossa vaan minä en tiedä, miksi se oikein on asennettu tuota. Siihen ei kato vehetty tuolta sulaketaululta virta. On töpseli. Pitää vettää tuota. Siinä oli tuolta etupihalta, niin kiersi pitkä jatkorakka tuonne. Niin tuota. Mä olin viime kesänä hakemassa romppeita täältä pois, niin entiset asukkaat. Tää kävi tyhjentämässä tuon autotalliin. Konehalli. Niin, ne sillä olivat keränneet matkaa sen jatkoraukan tuosta, että miksi hän ei ole, en minä tiedä kukaan, onko ne laittanut vai joku muu tuo, mutta vähän kummallinen tuo kytkentä, että se on vetty jatkoraukalla vaan tuolta. Onko siinä vähän niin kuin nuukuus iskenyt? Joo, mutta se toimii kuitenkin. Se oli tässä... viime kesänähän se ei ollut, oliko tällä jos viime kesänä kettä... Tai en tänne tule kukka käynytkään, mutta... Viime kesänä ei ollut käytössä. Toisessa kesänähän se oli kyllä kauhean helle oli silloin. Sattui tuota... Mutsi ja Brody käymään. Silloin se oli päällä ja ei se kun laittoi puhaltamaan hyvissä ajoissa silloin aamulla, niin ne tuli tänne. Kyllä se vaan puhalsi tuonne portaita pitkin niin alakertaan, se pirti ja kaikki viilensi. Ei mahaa kannattaa mitään. Sen kummemmin jää. On mulla tuolla semmonen tornituuletin alakerrassa, että saapii vähän ilmaa kiertämään. Jos tuo laittaisi sillä lailla hyrskyttelemään, että alkaa helteet tulla, niin minä luulen, että mahtaa riittää koko talon jäähyttämiseen tuu.
Tai sittenhän se tämä yläkertahan, se on jääkaappi, mutta vähän aikaa, mutta sitten kun se on niin kuin täyttynyt tuo niin sanotusti ilmatila tuolta viileällä, niin sittenhän se tasoittuu tietenkin. Niin minä olen pähkäillyt se aina. Siinä on kaketsuki. Kaketsu on siinä. Tämmönen. Ulkona oikein kehtä olla, kun se on. Mä kävin tuolla hallilla silloin, kun mä kävin tuota kaupassa päivällä. Sen verran kykenin liikkumaan. Niin. Puoli tuntia oli siinä pihalla, vaan seisoskelin vain. Ei se, minä tiedän, se oli jotenkin niin kuivakka tuo ilma. Ei saatana rupesi niin käymään henkitorveen ja keuhkoihinkin piistettä. Pakko oli lähteä tuota. Kotti. Nyt on tuolla alkaa taas ääni loppumaan. Menee ihan kuivaksi kurkku, alkaa yskittämään. On ne kuule kyljet kippäneet. Mä tiedän, liikkihän tuo eilen, ettei mennyt kylykiluun poikki. Kylykilut poikki, kun tuota. Kävi niin perkeleen kippästi tuonne. Kylykilui. Pikkusen siinä olisi vielä lumeen härmää, että jos kävis. Ja juuri saattaisi tuota liukuronko kastua, kun kävis raapasemmassa kelekalla tulla. Hyvin on polkeutunut tuo jälki tuonne. Väälän varten. Käy vaikka kahtomassa, että miltä se näyttää tuo jäätilanne tuolla väälässä. Se on jotta pari viikkoa, miten se on vielä? Pirukuminen en muista sitä aikaa, milloin se lähtee. Tuolla on tuolla Aavasakselta, kun tullaan tähän Matarengin puolelle, niin siinä sillalla, niin siinä on siinä sillan pohjoispuolella, niin ylävirran puolella, niin siinä on tuo Lions Clubin soutuvene, on se narulla sijoittu sinne. Se on muutama 10 metriä, onko 100 metriä, kun se on sinne yläjuoksulle sitä sillalta. Niin narulla sijoittu siihen sillanpilariin kiinni. Tämä pystyy tuosta kylältä ostamaan arpoja siihen. Pitää veikata tuota päivä ja kelloaika, että milloin se lähtee se veneen liikkeelle. Eli sillä on niin virallisesti jäät lähtee siitä liikkeelle. Siinä katsoin minun, en ole ostanut sitä kertaakaan, mutta minun käsityksen mukaan siinä on ihan kunnon palakinnat. Oliko siinä, voin valehdella, jos sanon, mutta sanotaanko näin, että joku mönkiä tämmöinen, tämän tyylinen siinä saattaa olla palakintona. Vähän palakintona tai joku soutuvene, en muista. Tai en tiedä, mutta mitä on kuullut juttu, ei tullut kysyttyä vielä. Joo. Semmosta jorina tällä kertaa. Tai tällä ensimmäisellä kerralla. Ja mä nyt aikaisemmin olen tämmöisiä höpötysjuttuja tehnytkin. Jospa tässä nyt pyhän ajan kun lepäilee. Muistaa tuota juua vettä koskin korvaa. Vettä, niin tuota maanantaina toipus tuota töihin. Tai eihän se enää korona ole, kun se on
Mä luulen, että se eilen, että tää on niin päivän aikana silloin. Tai eilen, että jos olisin, että ei jaksanut eilen lähteä kauppaan, niin olisi ollut jo positiivinen, vaan keskiviikkona ei ollut vielä. Ei näkynyt siinä testissä. Ja tänään sitten lähdin käymään kaupassa. Otin tuon testin sille. Niin sehän on se muutama päivä, ei sitä nykyään, eikö se ole vähän niin kuin normi-influenssahoito, että kun ne on vaan kuumetta, ei ole. Pystyy suht normaalisti touhuamaan, niin sitä saa mennä töihin. Eihän se enää ole niin vaarallinen. Tämmöinen olisi pitänyt olla koko ajan silloin. Silloin kun se oli tämä härdeli. Minä luulen, että minä silloin, kun se alkoi tämä, tai silloin kun se oli se koronahärdeli alkoi, silloin heti alussa sairastelin tämän, ihan samanlaiset oireet on kuin silloinkin on. Minä olin 2 viikkoa makasin sängyssä. Ei saatana. Ei, se oli justiinsa tuota. Miten se oli? Se oli helmikuun alkua, kun se alkoi silloin se homma. Ja helmikuun maaliskuun, jompikumpi alkua se oli. Niin tuota. Tuota. Oltiin ravitsemusliikkeellä tuossa Suomen puolelle. Oliko se perjantai-ilta, kun se oli lauantai-ilta? Vai perjantai-ilta se taas on? Niin. Maanantai-aamuna ei mihinkään sängystä. Ei saatana minnekään. Ja silloin ne puhuvat, ja kun sä silloin mitään se marraskuuta, milloin ne ensimmäisen kerran puhuvat tätä maailmanlausta, että liikenteessä. Ja. No ei sitä osattu arvata, että se on, täällä ei ole liikenteessä. Oltiin sitä luettu, että oli, täällä Yle uutisissa aina jo sanoo, että niitä oli muutamia kappaleita ollut. No eihän niihin tietenkään reagoi mitenkään, kun ei se ollut vielä mikään hysteeria, mutta sitten kun niitä tuli muutamia satoja vaan tuhansia silloin muutaman päivän aikana, niin oirehtijoita, niin sittenhän ne alkoi. Ei, minä viikon makasin ja minä soitin tuohon World Centrali, eli terveyskeskukseen. Ne sanoi, että ei, että jos vaan itse jääkaapille pääsit ja takaisin sänkyyn, niin pysy kotona. Vain nämä vanhukset ja tuommoiset huonokuntoiset, niin otetaan tuonne sisälle. Ei, minä kaksi täyttä viikkoa makasin sängyssä. Kolmannellakin viikolla vielä tuntui sillä, että tekisi mieli jää kotiin, vai ei, kyllähän pakkaa oli töihin jo lähteä helvetteeseen. Ollut yskä ennen oli jäljellä ja vähän oli henkeä, mutta tämä henkitarvi oli kippänä. Nyt on ihan samanlaiset oireet. Ei aiheuta paniikkia sen verran, että kunhan sunnuntaina jos hengestymättäkään postilaatikolla mutkan, niin sitten maanantaina töihin. Jos ei ala kuumen kanssa värkkäämään enää, vai ei se, mulla kävi jo 38, mitä S2 kun se oli. Ei sitä ollut minä eilisen päivän mittaisin tämän päivän. Siellä se on ollut 36 ja 1, 35 ja 8, kyllä normaalissa, missä se on aina ollut. Semmosta. No, mutta minä laitan tämmöisenä tämän tuota jakkoon, en ala tuota pätkiä. Pidetään tämmönen jorina tuokki. Muuten se tuota. Minä löysin tuosta vanhimmalta läppäriltä niin
On joskus vissi jostain OneDriven kautta tai jostain muualta, niin on kopsannut sinne tietokoneen. Sieltä löytyi muutamia satoja valokuvia. Niin. Pitää porkata niitä läpi. Ja se lastausvideo, minkä laitoin milloin, eilen kun sen laitoin, niin oranssilla autolla, niin sekin löytyi sitä kautta. Vähän yllätyi, että oli jäänyt kahtomatta niitä valikoita mulla. Niin. Voisi taas laittaa semmoisen kuvakollaasi ja kertoa vähän meininkejä niistä kuvista, missä pää on ollut. Sen semmoista. No joo, mutta jatkamme.